Ja oikein hyvää huomenta päivää jälleen kerran kaikille. Tänään mennään katsoa minuutin tutoriaali, kuinka sä luot tällaisen efektin kuviisi. Mutta pidemmittä puhetta, mennään tutoriaalin pariin. Eli avataan Photoshop, avataan se kuva, mitä halutaan muokata. Meikäläinen löysi veljestä kuvan. Tämän jälkeen otetaan ensimmäisenä täältä alhaalta oikealta Channel Mixers. Tämän jälkeen säädetään punainen väri nollaan, tuodaan vihreitä eteenpäin. Näitä voidaan vielä säätää kohta lisää. Huomataan, että tuo vihreä väri poistuu ja se muuttuu se vaikka tuohon 100. Sitten sininen väri tuodaan vasemmalle sen verran, että se näyttää suurin piirtein hyvälle. Tämä on -10 hetkellä. Tämän jälkeen luodaan uusi Adjustment Layeri ja valitaan täältä UN Saturation. Halutaan tuoda tuota keltaista. Siitä tulisi enemmän vihertävä. Nyt nähdään, että tästä nyt saadaan vaikka minkä värinen, mutta tällä kertaa me halutaan oranssiseksi. Ja saadaan säädettyä tällä keskisliderilla eteenpäin tai poispäin. Ja nyt on oman maun mukaan. Noin. Ja jos halutaan vielä säätää tätä sinistä väriä täältä, mutta oli aika hyvä kärkeä tollanen -10. Niin. Sitten jos me halutaan hyödyntää tätä muiskuvissa, valitaan täältä nämä molemmat layerit kontrollipohjassa, painetaan Ctrl-C, eli se silloin kopioi nämä, tai mennään tätä ylhäältä Edit ja Copy. Tämän jälkeen annetaan uusi kuva ja mennään Edit ja Paste. Mutta nyt nähdään, että mua ei ehkä sovi tähän kuvaan niin hyvin, niin täältä voidaan valita nämä ja hieman hieno säätää, minkä näköiset sen nyt sitten haluaa. Toivottavasti tästä oli sulle jotakin hyötyä, toivottavasti opit jonkun uuden jutskan. Tätä voi nyt käyttää aivan muuhunkin. Pidemmittä puheitta, jatketaan ensi kerralla. Se on nyt moro.